Potulni, 18 Kaliari, 25 Mons Yhdysvalloilla jäällä. Siitä tulee vaarallisesti Monssa maalin eteen ja lyö kiekon maaliin. David Moss lyö kiekon maaliin, kun vasta 3,5 minuuttia on pelattu ottelun ensimmäistä erää. Ei tämä karmeammin voisi alkaa. Ei tämä karmeammin voisi alkaa. Petri Vehanen yllätetään 3,5 minuutin kohdalla David Moss maalin tekijänä. Nyt siinä kyllä ylipelaavat kaikki kilpaa. Ja se menee kyllä todella murheellisesti heittäytyvän suomalaispelaajan jalasta. Sieltä se kimpoaa. Mailalla alueella sillä on ollut pelko vaikeuksia. Se tulee jälleen Komarov lataa. Ja siellä on! Leksa Komarov iskee siniviivalta niin, että häkki värisee. Ja tuleehan se tasoitus. Oi, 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 oi! Leo Komarov vihdoin ja viimein hän yllättää Scott Clemensenin. 23-vuotias Moskovan Dynamon pelaaja iskee pelin ensin nyt tasoihin. Se on loistava asia se, ja siitä jatketaan eteenpäin. Sieltä tulee Leksan veto. Komea laukaus, ja peli on 1-1. Komarovin maajoukkueuran toinen maali, 31. maaottelu. Moskovan Dynamo-mies näyttää, että antakaa tänne kiekkoja, täältä tulee. Numero 3 käyntiin. Saadaanko osassa numero 3 jo ratkaisu aikaan vai joudutaanko sitä hakemaan kenties jatkoilta? Ja rankkareista se nähdään tässä seuraavan 20 minuutin aikana, mitä tapahtuu. Mäkenpää lyö ensimmäistä kertaa kiekon päätyyn. Nummeliin saa palautettua sen takaisin ja Immonen pääsee kiekkoon ja pelaa nopeasti takaisin Nummeliinille viivalle. Nummeliin poikittain Mäenpäälle. Mäenpäällä on tilaa. Nummeliin keskeltä tykittää ja siellä on! Siellä on! Mäenpää tarjoilee ja Nummeliin antaa paukkua niin, että helisee ja Suomi johtaa ottelua 2-1. 18 sekuntia ennättää kulua, kun joukkueen ikäpresidentti 37-vuotias Petteri Nummeliin lataa uransa 40. leijona maalin ja peli on Suomelle 2-1. 40+107 ovat Petterin tehopisteet maajoukkueessa vielä kerran. Sinne tarjoilee Mäenpää ja Nummeliin kuti lähtee ja siellä on kiekko Scott Clemensenin selän takana. 18 sekuntia ennätti peli käydä ylivoimalla. Brandon Dubinski lyö kiekkoa Suomen alueelle. Päätyy vain. Petri Nummeliin. Siitäkö tulee? Vapanen! Saviske! Ai. 3-1 iskee Sami Kapanen ja Suomi on noussut pahasta yön alhosta, noussut 3-1 johtoon ja menee lopulta lohkovoittoon. Sami Kapanen iskee maalin. Kalpa hyökkää ja ensimmäinen maali, se raskaisi edes maaottelu, 39. maali. Ja siinä katsokaa mitä tekee Nummeliin. Jäätävän kylmä hermoisesti, vaikka minä täällä pistän, että pistä pitkää. Tämä panee Kapaselle ja Kapanen laittaa ranteet lukkoon. Ja savolainen näyttää, että kalakukkua kun puree ja välillä käy kallavedessä jäissä uimassa, niin siellä lepää. 3-1. Vietinen painaa se maali taakse, Jussi Jokinen maalin edessä. Vajaa 1,5 minuuttia vielä. Scott Clemensen lähtee maaliltaan pois. Vielä puistolla painii. Ja voi sentään. Oh shit. Väkisin punnertaa kiekon maaliin ohi Petri Vehasen. Oi, 17 sekuntia peliaikaa jäljellä. Alivoimamaali. 59-42 peliä käyty. Yhdysvallat ottaa varmasti aikalisää. Tällaisia ei saisi ikinä päästä tapahtumaan. Puistola häviää kaksinkamppailun ja sitten sen häviää myöskin Petri Vehanen.
Toivottavasti ei tarvitse.